Hyvää päivää. Minun nimi on Markku Kaikkonen ja toimin johtajana Musiikkikeskus Resonaarissa ja Resonaarin musiikkiopiston rehtorina. Teen siis työtä musiikin, musiikkipedagogiikan, musiikkikastuksen parissa ja ajatuksena on puhua niistä asioista, mitä meidän työssä kohdataan. Mutta samalla toivon, että nämä teemat, ajatukset ja pohdinta voisi olla laajemminkin sovellettavissa ja näin ollen oikeastaan sopia ihan kaikille kasvatustyössä mukana oleville. Meillä on Resonaarissa toimii Resonaarin musiikkiopisto ja me aina sanotaan, että se on meidän toiminnan sydän. Perusteeltaan Resonaarin musiikkiopisto on samanlainen kuin muutkin suomalaiset musiikkiopistot, taiteen perusopetusta antava oppilaitos, jossa käydään opiskelemassa soittamista yksilö- tai ryhmätunneilla kerran tai 2 viikossa. Se, mikä Resonaarin musiikkiopistossa tekee poikkeuksellisen, on se, että meidän oppilaat tulee hyvin monenlaisista kohderyhmistä. Oppilasaines on hyvin moninainen. Meillä on paljon kehitysvammaisia oppilaita. Meillä on oppilaita, joilla saattaa olla ymmärryksessä, älykkyydessä, motoriikassa, keskittymiskyvyssä, sosiaalisissa taidoissa tai jossain muussa asiassa semmoinen erityispiirre, mikä tarkoittaa, että tämä täytyy huomioida sitten erityispedagogisin keinoin siellä opetuksen toteuttamisessa. Lähtökohtaisesti tämä on tietenkin erittäin mielenkiintoista, koska tämä tarkoittaa sitä, että käytännössä jokaisen oppilaan kohdalla meidän täytyy tehdä henkilökohtainen opintosuunnitelma. Meidän on mietittävä, mitkä ovat tämän henkilön voimavarat ja vahvuudet ja miten niiden vahvuuksien kautta lähdetään sitten viemään sitä opetusprosessia eteenpäin. Keskeinen tekijä tässä on se, että jokaisen kohdalla lähtökohtaisesti uskotaan siihen oppimisen potentiaaliin, mikä tällä henkilöllä on. Se tarkoittaa sitä, että meidän tapauksessa me arvostamme jokaista oppijaa jo ihan sieltä alkuvaiheesta lähtien muusikkona ja nähdään ikään kuin semmoinen lähtökohta, että tämä henkilö, mikäli hän innostuu soittamisesta, niin voi edetä harrastuksessaan niin pitkälle kuin sitten vaan voimia ja intoa riittää. Mahdollisesti jopa ammattiin asti. Tämä on siinä mielessä jännittävä asia, että tässä lähestytään niin kuin opettamisen ja oppimisen demokratiaa. Lähestytään sitä tasa-arvoa, että kaikilla on mahdollisuus tulla mukaan soittamiseen. Esimerkiksi kehitysvammaisten ihmisten kohdalla tämä ei ole ollut aina mahdollista, jos ajatellaan musiikin harrastamista. Monesti musiikkioppilaitosjärjestelmä on karsinut osallistujia erilaisiin pääsykokeiden kautta ja ehkä on ajateltu, että musiikkitoimija tai soittaja on tietyn tyyppinen tai omaa tietynlaiset ominaisuudet. Tämmöinen murros opettamisessa ja ehkä myös osittain arvoissa on tapahtunut käytännössä voidaan sanoa viimeisen 20 vuoden aikana. Ja puhun nyt nimenomaan taiteen perusopetuksesta, musiikin harrastamisesta. Nykyaikana yhä laajemmin oppilaitosten ovet ovat avautuneet tämmöisille erilaisille oppijoille. On alettu ymmärtää, että se oppiminen on mahdollista. Samalla on alettu ymmärtää, että muusikkous voi olla mahdollista myös hyvin eri tavoin. Tästä hyvänä esimerkkinä on esimerkiksi kehitysvammaiset muusikot, esimerkiksi vaikka Suomea Euroviisuissa edustanut Pertti Kurikan nimipäivät. Muusikon ammatti on hyvin haastava ja on tietenkin selvää, että eri toimintaympäristöissä, oli se sitten sinfoniaorkesteri tai jazz-orkesteri tai rockbändi, niin muusikon tehtävät ja myös ne vaatimukset on erilaiset. Samalla tavalla tämmöinen erilainen oppija
vaikka hänellä ei ehkä ole valmiuksia toimia kaikissa ympäristöissä samalla tavalla kuin muut muusikot, niin heillä voi olla valtava potentiaali ja kyky toimia taiteen kentällä. Kaikista tärkeintä on se, että me pidämme huolta, että jokainen pääsee mukaan siihen oppimiseen. Silloin me puhutaan siitä perustason toiminnasta ja se on silloin keskeisesti pedagoginen haaste. Miten me löydetään sellaiset pedagogiset menetelmät, että jos joku tulee minun luokse, niin minä löytäisin sen reitin, miten se oppimisprosessi lähtee käyntiin, vaikka olkoon se sitten vaikka pianosoitto. Tämä tekee tästä tämmöisestä erityismaailman työstä niin hirvittävän mielenkiintoisen, koska jokainen oppilas on ehkä hyvinkin erilainen, kun heitä verrataan toisiinsa. Se tapa, miten tämä ensimmäinen oppija, joka tulee, miten hän omaksuu sitä soittamista, niin voi olla, että seuraava oppilas omaksuukin ihan toisella tavalla. Saattaa olla, että ensimmäinen oppija esimerkiksi hyötyy hirvittävän paljon nuoteista. Hän hahmottaa niiden kautta sitä musiikkia, millä tavalla se toiminta tapahtuu. Seuraava voi olla, että hänellä on valtava hyvä korvakuulo. Hän muistaa, ymmärtää melodioita ja tarttuu sitä kautta siihen soittamiseen ja uuden oppimiseen. On valtavan mielenkiintoista kohdata erilaisia oppijoita, hakea niitä voimavaroja, mikä on juuri sinun tapasi oppia ja sitten lähteä miettimään sitä, että mitkä ne pedagogiset reitit, mitkä ne voisi olla ne erityismusiikkikasvatukselliset reitit, että se oppiminen monipuolistuu, muusikkous kehittyy laaja-alaisesti. Monesti meidän oppijoilla se oppiminen on aika hidasta. Uuden omaksumiseen voi mennä tosi pitkä aika. Mutta mihin meillä on kiire? Ei mihinkään. Niin kauan kun elämää riittää, niin kauan me voimme oppia uutta. Pedagogille se keskeinen tehtävä, tavallaan se meidän tehtävä, on viedä sitä oppimisprosessia eteenpäin. Nautitaan siitä, mitä ollaan opittu ja annetaan pala palalta uusia haasteita, että se tässä tapauksessa muusikkoiden kehittyminen monipuolistuu ja opitaan uusia tietoja ja taitoja musiikkialalta. Musiikki on hyvin pitkälle yhteisöllistä toimintaa. Soitetaan yhdessä, esiinnytään toisille, ehkä opetetaankin toisia. Ja tämä on mielenkiintoinen prosessi, kun miettii esimerkiksi meidän oppijoita Resonaarissa. Monien kohdalla alkuvaiheessa harjoitellaan ihan niitä vuorovaikutustaitoja. Mitä tarkoittaa se, että tehdään yhdessä, toimitaan samojen tavoitteiden suunnassa ja opitaan niitä soittamisen perustaitoja. Mutta kun ne on opittu, niin sitten siirrytäänkin semmoiseen tilanteeseen, että aletaan soittaa jonkun toisen kanssa, vaikka pareittain. Meillä on Resonaarissa tosi paljon bändiä. Meillä on opetuksessa rytmimusiikkipainotus, niin siellä on tietenkin bändisoittimet hyvin laajasti käytössä. Bändi on ihan loistava toimintaympäristö. Se on tilanne, jossa me kuunnellaan toisiamme, reagoidaan toisen soittoon. Mahdollisesti, jos jollakin toisella on tärkeä rooli, vaikka soolo, niin osaan antaa hänelle tilaa. Mutta sitten, jos tulee joku tehtävä, joka on juuri minun tehtävä, vaikka se minun oma soolo tai joku muu musiikillinen tehtävä, niin uskallan ottaa sen tilan. Se on jännittävää vuorovaikutustaitojen harjoittelua, jakamisen ja opettelua. On mielenkiintoista seurata monien oppilaiden kohdalla, joilla elämässä on muutenkin ehkä sellaisia puutteita hallinnan kokemuksesta tai saattaa olla, että se elämä tuntuu jotenkin kaoottiselta. Tuollaisessa musiikkitoiminnassa tulee niin selkeitä struktuureja, selkeä järjestys siihen toimintaan. Se on turvallista. On turvallista, kun meillä on selkeä struktuuri. On turvallista, kun mä tiedän, mitä minulta odotetaan. Ja tuntuu hyvältä, kun onnistun siinä. Ja tuntuu hyvältä, kun pääsen siihen tulokseen. Ja sitten vielä ryhmässä toisten kanssa. Aika usein tämmöisissä tilanteissa, kun tehdään yhdessä asioita ja sitten vielä tulee semmoisia onnistumisen kokemuksia sen uuden oppimisen kautta, niin siinä aletaan vähitellen
kiinnittyä yhä vahvemmin siihen toimintaan. Se sitoutuminen on usein suurta. On jännittävää monissa tilanteissa on huomannut, että kun siinä bändissä toimitaan, niin aletaan miettiä ensin sitä, että mikä tämä mun oma rooli, miten tämä mun soitin soi. Vähitellen aletaan kuunnella sitä koko bändin toimintaa, aletaan etsiä sellaisia keinoja, että miten me voitaisiin kehittää tätä soittamista vielä paremmaksi. Valitaan yhdessä ehkä uusia kappaleita ja pohditaan niin kuin ratkaisuja, miten päästäisiin eteenpäin. Mutta siinä sivussa myös aletaan miettiä monia muita asioita. Mä olen joskus vähän niin kuin leikkisästi kutsunut tämmöistä tilannetta semmoiseksi kahvikuppivaiheeksi. Ja se on ikään kuin semmoinen tilanne, että kun ollaan treenattu, niin saattaa olla, että bändiläiset sanoo, että nyt oli kyllä niin hyvät treenit, että juotaisiko kuppi kahvia yhdessä. Tai joku muu tämmöinen vastaava tekijä, jossa sitä yhteisöllisyyttä ikään kuin aletaan kasvattaa myös se varsinaisen soittotoiminnan ympärille. Ja ne on sellaisia merkkejä, mitkä on varsinkin tämmöisessä erityismaailmassa aika tärkeitä, että mä olen alkanut ottaa vastuuta siitä omasta toiminnasta. Alan olla sen ryhmän jäsen, alan ottaa vastuuta siitä ryhmästä. Mietin, miten meillä olisi vieläkin mukavampaa yhdessä. Miten me voisimme toimia tiiminä, tässä tapauksessa bändinä. Ja tämä on semmoinen pala palalta semmoisen niin kuin oman elämän laajempaa haltuunottoa, joka sitten voi johtaa jopa siihen, että kun lähtee sieltä meidän Resonaarin musiikkiopistosta soittotunnilta pois, niin huomaa, että hetkinen, tuolla pihallahan on roska. Niin sen heti käy ottamassa sen roska ja panee sen roskakoriin. Ja ajatuksena on se, että nyt seuraavien soittajien on mukava tulla tänne Resonaarin soittotunnille tai soitto-oppiin, kun tämä piha on siisti. Tavallaan sen oppimisen kautta, sen yhdessä tekemisen kautta semmoinen vastuunkanto ja ehkä semmoinen laajempikin huolenpito ympäristöstä alkaa kasvaa. Me voimme tätä kautta ajatella, että tavallaan niin kuin tämän tapainen toiminta sen lisäksi, että me tarjotaan niin kuin mahdollisuutta siihen soittamiseen ja siihen liittyen niin kuin moniin muihin positiivisiin merkityksiin ja vaikutuksiin, niin voidaan ajatella, että tässä samalla ollaan toteuttamassa tavallaan tämmöistä eettistä kasvatusta. Vastuunottoa itsestä, toisista ja vastuunottoa ympäristöstä. Ja nämä on tosi mielenkiintoisia ilmiöitä ja mielenkiintoisia asioita, kun niitä lähtee niin kuin analysoimaan ja pohtimaan. Ja on hirvittävän kiintoisaa ja antoisaa seurata, että millä tavalla tämmöinen harrastustoiminta kaikkinensa voi sitten vaikuttaa ja minkälaisia merkityksiä sillä on näihin henkilöihin yksilötasolla tai sitten siinä lähipiirissä. Ja tietenkin sitten vielä tämmöisen voimaantumisen, osallisuuden kasvun kautta, toimijuuden kasvun kautta. On jännittävää nähdä, että miten nämä meidän musiikkiopiston muusikot sitten löytävät paikkansa eri tavoin yhteiskunnassa. Ehkä jopa ihan musiikin tai kulttuurialan ammatissa, mutta muutenkin sitten toimijoina siellä. Ja osaltaan tämä harrastustoiminta voi olla tukemassa ja vaikuttamassa siihen, että yhä laajemmin myös tällaiset ryhmät, jotka tulee marginaalista, niin alkaa siirtyä aktiivisina toimijoina sieltä yhteisön laidalta kohti sitä yhteisön keskiötä. Ikään kuin tämmöinen näkymätön muuttuu näkyväksi. Erilaisuus alkaa näyttäytyä yhä laajemmin ja semmoinen moninaisuus alkaa näyttäytyä yhä laajemmin siellä yhteiskunnassa. Se tekee meille kaikille hyvää. Alamme ymmärtää paremmin toisiamme. Ehkä myös sillä on vaikutusta ennakkoluuloihin erilaisuutta kohtaan. Mitä paremmin kohtaamme toisiamme, mitä paremmin ymmärrämme toisiamme, sitä humanimpi yhteiskunnasta tulee.